Eipä se ohita mä. Koko matka on vittu seurana. Vai vai! Etkö pääse ohittamaan mulukero? Ja mä ihan vittu ihan 60 se ei silti pääse ohittamaan. Todella hyvin ohjelma nyt tässä pelissä on MPC. Vittu mulukkero, saatana! Mä tää ilmestä tuli. Vittu. On munaa, saatana pirula. On munaa, vittu. Vittu. A few moments later. Onko se ukko tuo hirvi? Ja minkä se tuli naaras? On, se on ukko, saatana. Vittu, me katsotaan, se oli naaras, saatana.